on Viipurin maalaiskunnan talo, joka valmistui 1932. Sen suunnitteli isäni arkkitehti Jalmari Lankinen. Rakennuksen ylimmässä kerroksessa oli yksityissairaala, jossa nyt sitten kaiken odottamuksen mukaan olen syntynyt vuonna 1937. Talo on varsinaisesti asuinen liikerakennus ja tässä maalaiskunnan talossa oli Viipurin pitäjän kaikki toiminnalliset pisteet. Kirkkoherrovirastosta lähtien, maistraatti, se oli myöskin valtuuston istuntasali. Toisessa kerroksessa oli kahvila- ja ravintolatiloja, yhteensä 300 istumapaikkaa. Ja rakennuksessa oli 12 myymälää, katutasolla myymälää. Maalaiskunnan vieressä on arkkitehti Paavo Uotilan suunnittelema viljelyksen rakennus, joka valmistui vuonna 1929 Pohjolan-kadun ja Punaisen-Lähteen kadun kulmassa. Saman kadun kulmassa on myöskin kaupungin arkkitehti Blomqvistin suunnittelema anniskeluyhtiön rakennus, joka valmistui 1890. Näihin aikoihin Viipurin kirjasto siirtyi tähän kyseiseen rakennukseen ja muun muassa vuonna 1918 kirjastossa oli 22 399 nidettä, joista suomenkielisiä vain 6 551, ruotsinkielisiä 5 773 ja lähinnä Venäjän, Saksan ja ranskankielisiä niteitä 10 115. Kirjasto oli noissa tiloissa lokakuuhun 1935 saakka, kunnes uusi kirjastorakennus valmistui. Tuolla Torkkelin puiston keskellä, nyt kamera ei näy tästä valkoista rakennusta, jonka arkkitehti Alvar Aalto suunnitteli uuden kirjaston vihkeästä, eli 13. päivä lokakuuta 1935. Ja Viipurin kirjastona tämä rakennus toimii tähän päivään asti.